Joten etkö tiedä milloin palaat? Kulta, tämä on paluuton tehtävä. Aion paljastaa aurinkokunnan salaisuudet ja enemmänkin. Se on aina ollut unelmani. Varmista vain, että palaat turvallisesti, ok? Teen sen. Lupaan, että palaan. Hei, tee se veli, puhun Yhdysvalloista. Se on Kyllä, kunnia. kyllä, samoin. Hei, varmista, että tuot jotakin avaruusöljyä, okei? Näkemiin. Ei... Kerroimme hänelle, että avaruudessa on öljyä, jotta hän rahoittaisi tehtävän. Se toimi loistavasti. Ok, vie Mennään noutamaan kodilloja! Kun olin pieni pallo, uneksin tulla astroballiksi. Vuosia harjoittelua ja uhrauksia. Kaikki tämän hetken vuoksi. Hetkestä, josta kaikki puhuvat. Katsomaan maata taivaista. Sanovat, että elämänkatsomuksesi muuttuu kun näet sen. Jos näin on... Hei pikkuinen, tervetuloa tarkastukseen. Hei, maapallo! Kerro typerille maapallolaisillesi, että lopettavat leviämisen kuin pahat täin! Oi, minä haluan nähdä! Oi, Astro Tekstitykset toteutettu Amara Org-yhteisön toimesta